Ota vaan uudelleen. Hyvä, just noin. Hyvä, ota haltuun siitä hyvin. Tosi hyvin, palkkaa sitä siellä. Hyvin. Hyvä, tosi hyvä. Joo. Sitten nyt. Ohjaat se vaan, sanot ajoissa. Hyvin. Tosi hyvä, todella hyvä. Sitten hypylle. Hyvä. Palkkaa se siihen. Noi. Sit loppu. Tosi taitavaa. Hyvää. Sä teet itse vähän semmoisen kiemuran. Joo. Ihan rauhassa. Hyvää. Taitavaa.